kello 11 illalla. Mulla on huomenna historian kurssin päätekoe, johon mä en ole lukenut yhtään. Nyt mä ajattelin näyttele, että mitä mä ajattelin vielä saada siitä kiitettävän. Eli mä vaan eka selaan nämä oppikirjan asiat läpi. Sitten mä avaan Astra.aiin ja painan tästä koe tulossa. Sitten, että luo uusi koe. Ja täällä, koska mulla oli tulossa historian koe, niin valitsen historian. Ja tosiaan huomenna. Tässä kohtaa sä lataat sun omat tiedostot tähän. Sitten kun painaa jatka, niin se luo sulle sen koevalmennustilan. Sitten kun tää on luonut tämän koetilan, niin mä menen tähän ensimmäiseen osioon. Sitten mä painan tästä ja mä valitsen täältä muistikortit, koska tämän avulla on siis helpoin oppia nopeiten. Ja tää sovellus tekee siis nämä kysymykset täysin niistä sun omista materiaaleista, eli ei lisää mitään omaa näihin. Ja tätä mä nyt teen tässä sit siihen asti, kun mä menen nukkumaan.